Aloitan nyt kuvaamaan. Tässä on nää chestit suoraan valmiina. Jep. Mä toivon, että se alkoi kuvaamaan. Niin, joo. Tästäkin mä muistan jo. Muistan tässä ainakin jotain paikkoja. Siis näitä salapaikkoja. Niin, tässä oli jotain. Joo, mä oon nyt... Tässä on mun mielestä... Tässä on arkku, joo. Löysin arkun. Kultainen omena 2 teidän enchantment bottle nuolia. Luulta. Mä löysin tää toisenkin paikan. Tää on toisaalta vähän tyhmä, kun tietää missä nuo. Jep, sinänsä. Aja. Splash Potion of Poisoni. Enchantment Table. Fire Charge. Bottle of Enchanting ja Redstone Stringia TNT. Siistiä. Joo. Täytyy sitä ruokaa kerätä se. Joo, no täällä on näitä lehmiä kanoja. Tää oli 20 minuuttia. Joo. Jos sä et vaikka tällä kertaa kysy sit se kello. Joo. Ihan... Sehän näkyy nyt paremmin tuolla. No joo, ja muutenkin nyt otin kellon viereen, niin muistat. Kävikö sä tuolla puissa hyppimässä? En oo siellä puussa ainakin se yksi arkku. Mä en muista mikä puu se on. Mä teikö se crafting table, mut... Se on siellä arkkujen vieressä. Tää varmaan näitä kanoja yrittää tappaa. Mä tyhjennän tän farmin tästä. Tehdään mä kaikista leipää vai miten me tästä tehdään? No ei niistä varmaan muutakaan voi. Paitsi eläimiä. Oh, Niin. mikä on oikein kiveä meillä. Vähän auttaa kun laittoi nää puut näkymään läpinäkyviksi. Ehkä onks mun läpinäkyvä? On. Näkee vähän et missä se on. Joo. Mistäkään suunniste... Ja mä teen leipää näistä kaikista. Joo. Mistän puolet leipistä on arkku. Jos ois tuo Flint and Steel, niin vois polttaa. No, mulla on noita fire chargeja, niin eiks nekin kelpaa? Miten kokee? Sehän on sama asia kuin Flint and Steel. Sitten se pystyy ampumaan dispenseristä. Tässä olisi mun mielestä olla silleen, että ne arkut spawnais jonnekin eri paikkoja aina. Niin. Tylsää tätä. Niin, tuoks ne arkut ne vaikka tänne maan alla, jos me täällä pysytään? Tiedä vaan rakennetaanko me tähän ympärille talo. Mä en tiedä, mulle se onhan sama. Sama tehdään. Pakko laittaa vaan ruokaa tulille, kun Jep, koutuu kyllä sinne toi ylös vähän. No. Tässä on TP käytössä. Et vois toisella onko se TP. Sä et vaikka tällä kertaa ottaa sitä, tai jättää sitä puolta itsellesi. Joo, ei oteta sitä... Mikä se oli? Laavaämpäri. Ai niin, otiks siitä ne kaikki? No joo. Tai jos otetaan laavaämpäri, Se niin yhtäkkiä mä vaan voin tuli mun pitää ilmiin, kato käteen. Tai sit mä voin pitää sen laavaämpäri itselläni. Niin. Sun piti tehdä sillä se ansa, mut et sit tehnytkään. No kun mä en tajunnut, että se on mulla tossa Action barissa. Haluan katsoa, että mitä hemmettiä säällä. Kuinka tyhmä voi olla, ja mä löysin tän ravinen täältä. Siellä oli sitä rautaa. Joo, ja täällä oli se... Eiks nää... Siis eiks joka puolella oo yksi ravine? Taitaa olla. Tai jokaisessa näissä. Niin, pitäis olla ravine se... Täällä ei kyllä näy sitä. Luolaa.
Ai se semmonen... Niin, sitä... Täällä näkyy cobblestoneet alhaalla. Pitäis olla. Miten täällä näkyy jotain cobblestonea? Teemme. Eikö se arkku ollut tässä kaikissa isoimmissa puussa? Mä en yhtään tiedä. Se on jossain niissä puissa. Niiden lehtien päällä. Melkein tipuin. Mulla on nyt tää rautaa jonkun verran. Hemmetin rauta. Hetkinen, onks toi sun nimes tuolla ylhäällä? Toi Optifine. Tässä varmaan Mä oon täällä yhdessä puussa. joo. Ja tuolla oli yksi arkku. Löysiksä se? Ja tuolla oli toi. Joo, mä löysin, mutta... Katsotaan miten mä pääsen. Sinne jos se. Nyt kattoo täällä alhaalta. Täällä on jotain cobblestoneja niinku. Yksi blokki. Tää meni mielenkiintoisesti. Oh! Ai siellä on laavaa takana. Jaa. Sen... Se joku Ans. Joo, mä löysin vaan hiirtä. Ei täällä oo sitä semmoista tunnelia. Aika epäreilu. No, mutta en mä tiedä, eikö sieltä sai jouset? Perkele. Tarvittaisko ne? Niin meillä ei stringiäkään oo. No siis aiku niin joo. Stringi 8 tuli. Aiku niin joo, voidaan, musta tuntuu, että ne stringit tuli, että me voidaan käyttää. Eiku, hetkinen, siellä arkus taitaa olla muuten. Täällä on yksi stringi, Joo, sitten siis vähän mulla on enchanttia. 8 stringiä, niin me saadaan niillä tehtyä. Soul Sandia, yksi emeraldi. Emeraldi. Niin, siellä arkus siis. Niin. Joo. Mä löysin Tähtillä laavaa kesti. täältä, niin jos sä haluat ottaa sen käyttöön. Joo, ei. Okei, oliks toi jo vähän ilkees? Et sä voit ottaa tässä laavapuketin käyttöön. Mä hukkasin sen yhden puun, missä on se. 15 rautaa vasta. Tarvitaan 16. Tarvitaan kyllä full iron armor. Hitto, mä kuulen taas jossain joku laavalta. Sulla on ruoka. Siis mä pistin sinne arkkuun 4 leipää. Ja kun mä vaan ajattelin, että onko sulla itsellesi. On mulla tässä 3 leipää. No nyt tätä rautaa löytyi ihan sen perään, että saadaan ainakin toiselle voitais tehdä suoraan full iron armorit. Meillä olisi jo 23 muualtakin. Mulla on 13. Tuli arkusta niin. Mä kävin. Okei, 28 nyt näitä rautoja, niin Oi. Melkein tippu. Onkohan täällä puissa enempää kuin tää 2 alla? en mä tiedä, mä kyllä kaiken hiilen mitä mä löydän, koska tarvii leveliä. Joo. Ei täällä taida olla. Miten mä pääsen tästä? Ei tuolla näytä olevan mitään, mä oon silti menossa sinne. Sehän on järkevää. Missä se meidän kello on? Meillä on... Tuo ei näe. Toh. Meillä on... Annetaan, tehdään sille toinen 11 minuuttia. okei. Jos tehdään sille, että toinen ottaa leveliä ja toinen sitten tai että se sitten enchantsaisi. Tai miten nyt en mä sanaa. Onks meillä sitä tappea? Mitä? Tappea. Joo. Millä me enchanttetaan? No mulla enchantment tappe. No sit Saatiin nimittäin arkusta. Tää on tää raviin. Tai mikä nyt onkaan. Perkele, kun tässä on tuun korkea pudotus. Tän olla kaakaopähkinöillä. Siis niillä pystyy tekemään keksejä. Ai niin joo, me olisi varmaan pitänyt tehdä keksejä eikä leipää. Perkele, taas saa paljon enemmän
Mä en tiedä, Saa. mä en oo pelannut tätä 1.3. Kohta saadaan molemmille täys rauta-armorit. Joo. Mulla on nyt 32. Ai niin siellä oli siellä keskustassa, oli sitä, se yksi arkku ainakin. Siis mä kävin ainakin kahdesta siitä vesiputouksesta alaspäin. Tai siitä. Niin, mutta siis sitten kun tuo seinä tippuu, Onko siellä joku? se on siellä No keskustassa. mä en oo nähnytkään semmoista. Siellä on se vesiputoussysteemi. Mitkä pitää olla varmaan nopea. Niin. Elikkä sit kun on mitä kaikkea sieltä saa, saako sieltä edes mitään hyvää. Mä en muista yhtään. Mut jos saat höyheniä, niin mulla olisi ottaa flinttiä tästä. Mulla on 3 höynää. Okei, mulla on... No. Joo. Sanotaan, että melkein 3 flinttiä. 2. Melkein. 2. Melkein 3. Onhan se melkein Se on 3. melkein 3. Että tuolla löytyy sitä rautaa lisää, mutta jos mä pääsen nyt sinne. Tää hemmetin vesi. Melkein 3. Mulla on melkein 48 ironia. Puuttuu vaan 8 ironia. Sillähän saa jo ties Mitä? Sillähän saa jo ties mitä tehdä. Siis mä oon ottamassa tässä... Vittu, 44 rautaa. Oi, tossa on ainakin 1 rauta lisää. Tuolla näkyy lisää rautaa. Kumman mä otan, rautaa vai hiiltä? Vähän molempia, vähän pakko. Ota molemmat. Ai, jos tuolla näkyy lisää rautaa. Hei, mä löysin tuolta mun arkun muuten. Paikasta. Mä vasta näinkin sen, kun mä kiipesin tässä. Mä käyn kattoo, se on just. Tässähän löyt kunnon rautaa. Pitäisköhän munkin tulla sinne? Okei. 54 rautaa. Ei me sillä jotain saada. Mitenkö mä pääsen täältä alas, kun mulla olisi hakku? Ja tässä on uusi craftinta. Tänne ylös. Nyt tää luola vaan jatkuu muuten. Tehdäänpäs pari pikakseen. Noin. No perkelen graveli. Mulla loppui cobblestone kesken. Hieno juttu. Niin, jos sä tuut tänne. Täältä löytyi 6 fire chargea, 1 potion of healing, 2 potion of weakness ja enchantment bottle of cobblestone. Sulla tuu tänne Ravineni, tai mikä nyt onkaan, niin saat täällä sun armoris päällä. Hei, ota muuten sieltä ylhäältä varoiksi kaikki niistä arkuista, että jos me jäädäänkin tänne, ettei ne saa sit mitään tavaroita. Tehdään. Napaa, koska se ei olisi varmaan mukavaa, että ne saa kaikki ne tavarat sieltä. Tähän tuo nyt taas tuo Nvidia selittää. Asetkin. Siis mä just söin ja taas on 2 mennyt Onks meillä jousot? Missähän siis, sä oot? No. Siis mä lähdin siitä suoraan tonne oikealle. Siis kun sä katot siitä.
59 rautaa, kai sillä nyt jotain saa. Mitäs laittaa Mä pistin sulamaan kohtalo? Ai. Ai, tää ei jatkunutkaan enää minnekään. Perkele. Jos sulla oli niitä höyheniä, niin tuu sit tänne. Niin. Varmaan vähän flinttiä. Tässä sulla on jotain muutkin ruokaa kuin leipää. Tai lihaa. Niin. No, ai jaha. Ja tässä on muuten lisää rautaa. Yritetään nyt kerätä tässä 4 minuutissa nää raudat kasaan. Ei muuta, onko sulla niitä enchantment botle? Jos otetaan Ei, mä käytin ne, mulla on nyt 1 levu. Monta sä heitit niitä? 2. Niitä ei ollut enää. Venää me tarvitaan... No niin, ota tosta noin 3. Niin, et saat... Heiteekö sä mullekin? Ai, no. Sillä niin mä pistän ton. Niin. Mulla on nyt 5 leveliä. Mä saan armorin. Paljon sulla No, niitä mulla on nuolia 13. Venä, ota tosta noin kaikki, niin jaa ne sit puoliksi. Oliko sulla filitte? Joo, tossa flintte 3. Musta tuntuu, että voitais vaan linnoittautua. Eiku itse asiassa hei, meidän kyllä pitää varmaan. 48 No, jaa ne puolis. Niin itse asiassa Venä, mä otan tosta puolet ja... Jos sä nyt alat tekemään armorit tästä teille. Ja musta tuntuu, että jos tulee joku... No niin, mulle esim. Tuli projektille, niin... Vaikka itse asiassa tässä kyllä varmaan käydään enemmän, mutta... Eiks toi normi protection ollut parempi? Joo, eikä... Joo. Kuitenkin sen verran että kaikki, että... Varmaan saadaan... Ainakin niitä oli jotain... Aika paljon. Ahaa, blast protection. Sä tuut tarviimaan niitä. Tossa takana. Sulla oli TNT. Mm. Tossa noin. Ne housut löytyy sieltä. Tosta saa kypärän tehty taas. Mitäs niistä? Siitä sais, jos sais nyt 1 protection. No niin, hyvä protection. On kaikkea shittiä täällä mun invissä. Ei hemmetti muuten. Mä tuun... Ei kun mukana mulla on tasan 2 leveliä, eli mä saan just otettu itselleni housut ja kengät. Tehdään vaan suoraan arkku. Joo. Tossa on arkku. Tehdään TNT. Tarvii itselleni housut. Joo. Oi. Meidän pitäis lähteä ylöspäin. Okei, mä saan... Että kun mä saan projektilin protectioni. Ei mut... Pitäisikö meidän muuten lähteä... Onks meillä Ei oo rautamia? vielä. Tee mä. Tee sä siitä itse asiassa itelles armorit nopeasti. Ehkä meidän pitäisi lähteä suoraan ylös. Ja... Ai hemmetti, kaikissa projekteilla protection paitsi kypärässä. Niin ehkä me lähdetään nopeasti ylös, käydään hakemassa sarkkoja ja tullaan takas tänne alas vai mitä? No, Ei, onko sulla yhtään puuta? No, pystytkö sä 3 antamaan, niin mä teen nopeasti miakat meille. No, 3 tikkua vielä jos tarvii. ei, annaks sä mulle 1 raudan? No, tosta Ei mulla oo uunista. yhtään. Tak. No niin, tossa on sulle miakka. Ja tossa on sulle toi viimeinen rauta. Niin, musta tuntuu, että se alkoi, kun sä sanoi amazing. Et pitäisikö meidän melkein lähteä? Okei. No Ai mitä, niin, kuoliks se? mikähän tuo nyt? Okei, elikkä se kuoli nyt sinne. Ei, mennäänkö me hakkaamaan vaan toi Finlanderi? Ota tos muuten itelles rauta-armorit. Joo. Äkkiä otan täältä.
Ota siitä itelles. Ois tehnyt itelles ton panssari. No, Onko mennään vielä nyt. tarpeeksi? No, Paljon sen 8. tarvii? 7. Mä voin mennä jo 8. eteenpäin. Nyt on. Haluatko sä ottaa tosta potion of weakness? Ai, täällä menee mun reitti. Ai, oliks sieltä joku reitti, missä sä tulit? Mä melin näitä No liian näitä. kasvissa. Onks tässä ihan turvallista tuona? Ei, tässä on sulle tämmönen potioni. Tai tommonen nyt pois. Mä en mikä nyt onkaan. Weakness. Voidaan käyttää sitä Finlanderia. Matali. Se sana. No, en mä tiedä. Mitä vittu? Onks toi ohi? Ei mä näe Finlanderi. Teksti näkyy tuolla. Nyt mennään nopeasti. Muista yksi kuuluinen on mennä toi potioni. Et jos tarvitaan. Jop. Siis täällä päin Näin näkyy. se näin. Pitäisikö meidän melkein kipe puuhun ja ampus, kun se... Sillä on aika Hei! No onks tossa arkku on? Onks näissä jokaisessa päässä arkku? No, Täällä on regeneraatio. joka välissä pari arkku. Swiftness. Mennään Mitä se tekee? En mä oo varma, en mä muista. No, käy Täällä hakemassa. oli yksi arkku. Katon nää nopeasti. Täällä on speed potioni. Tää on otettu. No siellä on varmaan se kaikkein paras. Ei mä löysin toisen regeneraationi, että jos sä haluut. Mitä? Ei kun se oli aina videomaatteet. Et sinne meni se. Joo. No niin. Niin. Mulla on sentään speed potioni. Oi täällä on toi Finland. Eikä sillä oo mitään armoreita, mut sillä on... Ei hemmetti, varmaan mä heitin sen hutti. Tuu mä tapoin se. Hei, mistä ne timanttia sai? 6 timanttia ylimääräistä. Alright. Okei. Ahaa. Toi on ilkeetä. Kuolette ne mua, haha. En kuole. Mikset? Älä nyt. Et vai? Ai. King of the Hill. Sano, että mä oon aivan paras tässä pelissä. Vai löytyyköhän tosta hemmetin arkusta, niin se... No, Siellä on mun mielestä timantti. server close. No, se oli sit tämmönen.